on Koilaraava ja minä olen johtaja Koromi. Olet siis Bill. Kerro tarinasi. Olin ennen yhden koiralauman johtaja, mutta sitten menimme tapaamaan metsästys ja hirviö tappoi kaverini. Ja loput voittiin sitten arvata. Kiintoisa tarina, Bill. Entä miksi meni sinä hirviön? Pova, joku tuli laumamme luokseen. Koromi, sen on pakko olla Rome. Yksi pentu. Joo, tuo se pentu tänne. Anna yksi vieraus, ketä odotan. Bill, nouse ylös. Rome tulee ihan kohta, jos se oli hän. Idiootti Koromi, kai sinäkin ymmärrät, että ei pysty. Sano se. Bill, tarkoitatko, että et kuole nyt? Sä tiedät sen itsekin, Koromi. Et voi väittää muuta.